tavoitteessa 40, mutta veikkaan 45. Ja sitten sen jälkeen on varattu semmoinen noin vartti, 10 minuuttia aikaa kysymyksille, mitä saatte esittää mulle, ja toivon, että esitätte mulle. Ja osin sen takia, että mä valitettavasti joudun poistumaan tuossa varttia vaille 2 tienoilla, koska mun täytyy mennä tänään puhumaan myös Ylöjärven kaupunginvaltuustolle. Hyvä ja huono tuuri, että sattui samalle päivälle. Huono tuuri sen takia, että lähtee etukäteen, mutta hyvä tuuri sen takia, että ollaan Pirkanmaalla yhä, eikä tarvitse lähteä toisella puolella Suomea. Ja siis minä itse vielä itsestäni, että olen aluekehittämisen konsultoimiston MDI:n asiantuntija, ja mä olen erikoistunut etenkin meillä väestönkehityksen ilmiöihin ja sitä kautta aluekehityksen ilmiöihin ja erityisesti myös väestöennusteisiin, jota kohtuullisen paljon on tullut tehtyä. Ja tässä esityksessä tosiaan tavoitteena on kuvata just Etelä-Pirkanmaan väestönkehityksen tulevaisuuden kuvia, sen tuottamia tiettyjä haasteita, mutta samalla myös tunnistaa niitä mahdollisuuksia ja yrittää hahmottaa niin sitä realiteettia, mitä tulevaisuus näyttää väestönkehityksen ja demografian näkökulmasta ja niitä vaikutuksia. Ja tämä mun esitys koostuu 2 tai 3 osiosta, vähän riippuen siitä niin katsontakannasta, mutta mä pikkusen peilaan ensin kansallista kehitystä, jonka jälkeen mä haluan siirrytään tänne Pirkanmaalle ja Etelä-Pirkanmaalle, jossa mä peilaan ensin mennyttä kehitystä. Miten me ollaan tullut tähän pisteeseen, missä ollaan nyt, ja mikä se tämä piste nyt, mistä me peilataan tulevaisuuteen on. Ja sitten se kakkososio ei ehkä kovin yllättävästi on se peilaus sinne tulevaisuuteen, että miltä se tulevaisuus näyttää. Ja lopuksi muutamia johtopäätöksiä. Ja te saatte myös tämän esityksen ainakin mun puolesta tämän tilaisuuden jälkeen, ja saatte hyödyntää sitä, jos haluatte. Eli ei tarvitse, jos joku ottaa muistiinpanoa hirveällä innolla, niin ei ole sen takia tarvitse ainakaan niitä ottaa. Mutta pitemmin puheitta, niin hypätään asiaan. Ja kysymykset tosiaan ehkä sen esityksen loppuun, jolle tulee jotain aivan polttavaa kysymystä, mutta yritetään pitää ne sen lopussa, jotta aikataulu pitää edes jossain määrin. Ennen kuin hypätään sinne menneeseen kehitykseen ja siihen itse asiassa kansalliseen kontekstiin, missä se mennyt kehitys on tapahtunut, niin mä haluan aloittaa tämmöisellä pienellä lämmittelynäkökulmalla. Eli katsotaan vähän Etelä-Pirkanmaan tulevaisuutta, tämmöinen ihan pikkukatsaus ennen kuin hypätään sinne niin kuin loppuajaksi, tai hypätään ensin sinne menneisyyteen sen jälkeen. Mä aloitan tähän alkuun tämmöisen vähän ehkä tylsä palkkikuvio, että niitä on nyt jonkin verran tässä esityksessä mukana, mutta vaikka nämä ehkä palkkikuviot on tylsiä, nämä ei kuvaa mielestäni kauhean tylsää asiaa. Nimittäin mä oon kuvannut tähän ennakoitua eläkkeelle siirtyvien osuutta nykyisestä työllisestä työvoimasta toimialoittain teidän täällä Etelä-Pirkanmaan alueella. Ja ehkä vielä semmoinen tarkennus, Etelä-Pirkanmaalla viittaan koko tässä esityksessä Urjalan kuntaan, Pälkänen kuntaan, Valkeakoskeen ja Akaan kaupunkeihin, eli näiden 4 kunnan alueeseen. Mennään jonkin verran myös sinne kuntatasolle tässä esityksessä. Mutta kuitenkin, minkä takia tämä on kiinnostavaa, tämä väestönkehityksen tuottama realiteetti, minkä takia ollaan ihan mielenkiintoisessa kohdassa myös tehdä päätöksiä ja tulkintoja siitä, mitä tulee tehdä alueen elinvoimaisuuden työvoiman saatavuuden turvaamiseksi. Niin käytännössä näkyy mun mielestä aika hyvin näistä kuvioista. Seuraavan noin 15 vuoden aikana niin kaikista nykyisin työllisistä alueilla olevista henkilöistä, niin noin 45% on siirtynyt eläkeikään tämän jakson aikana. Ja jos eläköitymisessä ei tapahdu merkittäviä muutoksia suuntaan tai toiseen, niin se menee tuohon noin 45% tienoille. Ja tietyillä toimialoilla jopa puolet nykyisestä työllisestä työvoimasta on eläkeiässä. Ja täällä on myös sellaisia toimialoja kuin vaikka toi sote, missä me ollaan melkein tuolla puolella 50% tienoilla. Eli toisin sanotusti, alueella, kuten kaikilla muullakin Suomessa, on valtava eläköitymispaine, ja tietyillä aloilla se on vielä voimakkaampi. Ja tässä nyt ei ole huomioitu sitä virtaa työvoimaan, eli niin kuin toista puolta, joka tarjoaa sitä uutta työvoimaa. Mutta tämä on se korvattava osuus. Eli alueella täytyy melkein puolet, ei ihan, mutta melkein puolet nykyisestä työllisestä työvoimasta pystyä korvaamaan aika lyhyen ajanjakson aikana eläköitymisten myötä, jotta aluetalouden toimijat säilyvät ennallaan. Tässä on vielä sama kuvattu vähän toimialoittain, niin siellä nähdään myös tietyllä lailla vaikka teollisuus- ja sote-palvelut, niin myös tuo määrällinen tarve on valtava. Ja tämä on se haaste, mitä lähdetään tässä pohtimaan, että minkälaisilla korteilla Etelä-Pirkanmaa pystyy lähteä vastaamaan tähän ihan luonnolliseen väestörakenteen muutokseen. No, siirrytään sitten hetkeksi vielä kansalliselle tasolle, että minkälainen on se kansallinen väestönkehityksen konteksti. Mä oon kuvannut tähän ensin maakunnittain Suomen väestönkehitystä vuosien 2010-2023 aikana.
Kartassa siniset alueet on semmoisia, missä väestö kasvaa, punaiset alueet on semmoisia, missä väestö vähenee. Mitä me Suomessa nähdään aluetasolla? Me nähdään voimakasta eriytymistä ja polarisaatiota. Tästä on paljon puhuttu, mutta Suomen väestönkehitys on ollut voimakkaasti polarisoitunutta vähintään 90-luvulta lähtien, jossa yhä pienempi joukko alueista kasvaa yhä voimakkaasti, ja sitten taas alueet, joissa väestö vähenee, niin laajenevat merkittävästi. Ja jos me mietitään Etelä-Pirkanmaata tässä maakunnittaisessa kontekstissa, niin sinä sitten olette osa tätä Suomen kasvukolmiota, missä tapahtuu enemmän väestönkasvua kuin koko maassa yhteenlaskettuna, koska tämän alueen ulkopuolella niin pääsääntöisesti väestö vähenee ja voimakkaasti. Mutta sitten jo kasvukolmienkin näkökulmasta niin ihan jo Kanta-Hämeellä väestö vähenee. Eli väestö on maakunnittain sangen polarisoitunutta. Pirkanmaalla väestö kasvaa hyvin voimakkaasti, mutta kun me mennään sinne kuntatasolle, niin se kuva on pikkusen erinäköinen väestönkehityksen näkökulmasta. Suomen väestö pakkautuu kohti meidän suurimpia kaupunkiseutuja, ja jopa 80% kuntia väestö vähenee tällä hetkellä. Ja valitettavaa kyllä, niin Suomessa on enemmän kuntia, joissa väestö vähenee prosentilla vuosittain kuin kasvavia kuntia. Ja tämä ei ole pelkästään, vaikka usein puhutaan etenkin Itä-Pohjois-Suomen niin kuin haastavasta kehityksestä, mikä on ihan totta, niin tämä väestönkehityksen polarisaatio on aivan yhtä totta myös täällä kasvukolmion sisällä. Esimerkiksi Pirkanmaasta mennään Pirkanmaan tarkemmin, mutta kaikki väestönkasvu todellisuudessa tapahtuu Tampereen seudulla, ja kun mennään maakunnan reuna-alueille, väestö pääsääntöisesti vähenee, etenkin tuolla Ylä-Pirkanmaalla jo erittäin voimakkaasti. Etelä-Pirkanmaa pärjää tässä kehityksessä paremmin kuin keskimääräinen seutu, mutta siitä huolimatta on tärkeää tunnistaa tämä voimakas keskittävä kaupungistava kehitys taustana. Ja meillä on aika hyvät perusteet, palataan niihin hetken päästä, olettaa, että tämä jatkuu tulevaisuudessa myös vastaavasti keskittävänä. Mutta sitten samaan aikaan, kun väestönkehitys on polarisoitunut kansallisesti, niin meillä on 3 sangen merkittävää demografista muutosta, mitkä heijastuvat myös alueiden elinvoimaan ja esimerkiksi työvoiman saatavuuteen. Ensinnä Suomen väestö ikääntyy, ja se on ikääntynyt jo 2000-luvun aikana hyvin, hyvin voimakkaasti, ja tämä ikääntymisprosessi jatkuu itse asiassa Tilastokeskuksen väestöennusteessa, joka ulottuu vuoteen 1975 asti, niin ihan sinne asti. Eli Suomen väestöstä yhä suurempi osa on eläkeiässä tulevaisuudessa, ja mitä merkittävämpää, niin yhä suurempi osa Suomen väestöstä siirtyy sinne +75, +85, jossa esimerkiksi palveluntarve sote-sektorilla kasvaa. Ja tämä tuottaa ihan kansallisesti sellaisen tilanteen, että meillä on lähes varma tilanne, että sote-sektorin palvelutarve tulee kasvamaan voimakkaasti ihan pelkästään tämän demografisen rakenteen muutoksen takia. Ja sote-palvelut ovat vielä aloja, jossa työvoima on hankala korvata jollain niin kuin, automatisaatiolla. Ja tämä tuottaa semmoisen ihan niin kuin taustalla vallitsevan kehityskulun, jossa yksi toimiala vaatii todennäköisesti yhä suuremman osan meidän työpanoksesta ihan pelkän demografisen rakenteen takia. No sitten samaan aikaan meidän lasten määrä vähenee voimakkaasti, sillä meidän syntyvyys romahti 2010-luvulla. Tämä ei suoraan vaikuta, tai syntyvyyden tulevaisuus ei suoraan vaikuta tämmöisen keskipitkän aikavälin työvoiman kehitykseen, mutta se, että syntyvyys on laskenut, että 10-luvulla tarkoittaa, että ei vielä tällä vuosikymmenellä, mutta ensi vuosikymmenellä toisen asteen kouluihin alkaa siirtyä huomattavasti nykyistä pienempiä kohortteja, ja myöhemmin he siirtyvät työelämään. Ja tämä tuottaa semmoisen riskin tulevaisuudessa jatkuvalle työvoiman niin kuin semmoiselle aneemiselle tai negatiiviselle kehitykselle, koska työvoimaan siirtyy todella pieniä ikäkohortteja. Ja tulee tämä sama efekti kuin 10-luvulla oli, jossa suuret ikäluokat siirtyivät eläkeikään, joka pienisi työvoimaa, niin tulee tämä sama uudelleen, ei sen takia, että meillä olisi poikkeuksellisen suuria luokkia siellä väestöpyramidin huipulla, vaan sen takia, että meillä tulee poikkeuksellisen pieniä ikäluokkia sinne työikään. Ja sitten kolmas tekijä on, että Suomi kansainvälistyy, Suomi vieraskielistyy, Suomen väestörakenne moninaistuu kansalaisuustaustojen perusteella, mutta tämä tapahtuu hyvin epätasaisesti, ja tämä on ehkä semmoinen villikortti siinä tulevassa väestön kehityksessä. Ja vielä ehkä ihan nopeana tsekkauksen noihin ilmiöiden taustalle, ennen kuin mennään sitten Etelä-Pirkanmaalle loppuesityksen ajaksi, niin tämä syntyvyyden murros on mun mielestä tärkeää nostaa tänne taustalle, koska tämä tulee heijastumaan keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä myös työvoiman tarjontaan. Syntyneiden määrä laski todella voimakkaasti, yli 15 000 henkilöä, tai Suomessa syntyy nyt noin 15-16 000 henkilöä vähemmän kuin 10-luvun alussa, ja tämä muutos koskettaa kaikkia Suomen kuntia käytännössä. Tässä on sinisellä kunnat, voit katsoa sieltä sinisellä kunnat, joissa syntyneiden määrä ei laskenut, niitä on Manner-Suomessa 1, 2, 3, 4 kappaletta, ja sitten siellä on semmoinen 291 Manner-Suomen kuntaa, missä syntyneiden määrä on laskenut. Eli tämä muutos on tosi raju, ja nämä prosentit ovat aivan
todella rajuja. Ja tämä on vielä kansallisesti haaste siinä mielessä, että syntyvyyden lasku, usein puhutaan, että no kaikissa länsimaissa syntyvyys laskee. Mutta ei niinkään. EU:ssa keskimäärin syntyneiden määrä laski 2%, Suomessa 23%. Eli tämä on vähän ehkä tämmöinen virheellinen puheenparsi, että syntyvyys laskee kaikissa länsimaissa. Se on totta, että keskimäärin näin on, mutta se muutos on paljon hitaampi kuin Suomessa on. Ja tämä tuottaa semmoisen niin kuin demografisen haasteen Suomen tulevaisuuteen ja kaikkien alueiden tulevaisuuteen. No, Suomen väestö itse asiassa vähenisi tällä hetkellä, jos vaan tämän syntyvyyden muutoksen takia, jos maahanmuutossa samalla olisi tapahtunut radikaalia muutosta, mutta siinä on tapahtunut radikaali muutos siinä mielessä, että 2000-luvun aikana, tässä on kuvattu maahanmuuttoa koko maan näkökulmasta, niin 2020-luvun aikana maahanmuuttojen määrä on kasvanut niin lähes eksponentiaaliselta näyttävällä kasvulla. Tietenkään se ei voi jatkua semmoisena. Tässä on nyt vaan vuoteen 2023 asti 24 olisi pikkusen tullut alaspäin. Minkä takia maahanmuuton määrä on kasvanut? Iso syy 2-3 vuodessa on tietenkin ukrainalaiset pakolaiset, joka näkyy täällä, jos näet tämän violetin palkin, niin täällä iso osa kasvusta tai pääosa kasvusta perustuu ukrainalaisiin pakolaisiin. Mutta vaikka me poistettaisiin ukrainalaisten pakolaisten vaikutus, niin siitä huolimatta maahanmuutto on lisääntynyt merkittävästi. Meille tulee aiempaa enemmän koulutus- ja työperäistä maahanmuuttoa, etenkin Itä- ja Kaakkois-Aasiasta, ja katselin vähän väestörakenteen lukuja, niin se näkyy myös täällä Etelä-Pirkanmaan alueella, etenkin Valkeakoskella. Ja tämä on sellainen iso muutostekijä, että tämä kompensoi osin sitä negatiivista muutosta, mitä meidän syntyvyydessä on tapahtunut. Ja Suomi on tullut tämmöiselle yleispohjoismaalaiselle tasolle tässä maahanmuuton tasossa 2020-luvulla, eli me ollaan asukasluvun suhteutettu maahanmuuton taso on Suomessa tällä hetkellä aika lähellä sitä, mitä se oli Norjassa ja Tanskassa tällä hetkellä. Ja rakenne on myös vastaava. Ja sitten siirrytään loppuesityksen ajaksi Etelä-Pirkanmaalle, mutta tähän taustalle tosiaan meillä on valtava demografinen murros menossa väestössä sekä aluetasolla, missä suomalaiset asuvat, missä meidän työvoima asuu ja missä myös esimerkiksi palveluiden kysyntä tapahtuu. Ja sitten samalla siinä demografisessa rakenteessa, mitä meidän lasten ikäluokissa tapahtuu, tulevaisuuden nuorten ja nuorten työikäisten ikäluokissa tapahtuu, mitä meidän eläkeikäisten luokissa tapahtuu. Ja sitten myös siinä rakenteessa siinä mielessä, että meidän suomalaisten taustat moninaistuvat tämän maahanmuuton myötä, tai jos se maahanmuuton määrä putoaa, niin sitten meidän määrä vaan vähenee voimakkaasti. Nämä on ne kaksi vaihtoehtoa. No, tässä oli kansallinen kehitys, ja tämä on tärkeää mun mielestä sen takia, että Etelä-Pirkanmaa erityisesti ei kehity missään tyhjiössä, vaan kahden Suomen suurimman työssäkäyntialueen välissä Suomen nopeimman kasvun keskittymän sisällä. Niin on tärkeää ymmärtää, mitä meillä tapahtuu kansallisesti, koska nämä kehitystrendit heijastuu tietenkin myös alueelle. Katsotaan sitten, että millaisilla korteilla Etelä-Pirkanmaan seutu etenee kohti tulevaisuutta. Miltä teidän seutu näyttää tällä hetkellä, minkälaista kehitystä menneisyydessä on tapahtunut? No mä sanon, että pysytään Etelä-Pirkanmaassa, mutta aloitetaan vielä tämmöistä Pirkanmaan näkökulmasta. Tässä mä oon kuvannut toteutunutta väestönkehitystä 2010-2023. Tästä jo mainitsinkin, että Pirkanmaa on yksi maan nopeimmin kasvavista maakunnista, mutta todellisuudessa tämä on Tampereen kaupunkiseudun kasvua. Väestö kasvaa voimakkaasti täällä Tampereen ydinseudulla, ja sitten taas maakunnan reuna-alueilla niin väestö vähenee itse asiassa kaikissa kunnissa. Ja tässä mielessä Pirkanmaa on yksi maan eriytyneimmistä maakunnista väestönkehityksen näkökulmasta. Ei sen takia, että Pirkanmaan niin kuin, näillä reuna-alueilla menisi huonommin kuin muussa maassa keskimäärin, vaan sen takia, että täällä ytimessä menee paljon paremmin kuin maassa keskimäärin. Mutta yhtä kaikki, niin tämä kasvu ei näy kaikkialla maakunnassa. Mutta vielä itse asiassa tämä kuntakuvakin hämää, että jos me mennään tämmöiselle paikkatietokartalle, tämä näkyy itse asiassa ehkä pikkusen huonosti tältä screeniltä valitettavasti, mutta todellisuudessa se Pirkanmaan kasvu on Tampereen keskustaajaman kasvu, eli käytännössä kaikki kasvu sijoittuu tälle alueelle. Myös noiden ympäryskuntien kasvu, esimerkiksi vaikka se Ylöjärven, me tässä tänään iltapäivällä, niin se Ylöjärven kasvu tapahtuu täällä, se ei tapahdu täällä. Eli tämä väestönkehitys on oikeasti todella keskittävää kaupungista, vaan myös kuntien sisällä. No, Etelä-Pirkanmaan väestönkehitys, varsinkin Etelä-Pirkanmaan näiden kaupunkien, mitä me tarkastellaan, Akaa ja Valkeakoski kehitys, on Tampereen seudun jälkeen vahvinta. Ja ylipäätänsä Etelä-Pirkanmaan seutu kehittyy paremmin kuin nämä muut Pirkanmaan seudut, Tampereen seutua lukuun ottamatta. Mutta tästä huolimatta väestö kyllä vähenee myös Etelä-Pirkanmaan alueella. Ja jos me mennään katsoa työikäistä väestöä, niin siellä se muutos on itse asiassa ollut vielä rajumpi. Eli taustana tälle tulevaisuudelle on, että Etelä-Pirkanmaan työikäinen väestö on vähentynyt sangen merkittävästi viimeisen 10-15 vuoden aikana. Vaikka koko väestö on vähentynyt kohtuullisen hillitysti, niin tämän ihan ikärakenteen ja eläköityneiden ikäluokkien suuren koon takia,
niin taustalla tällä hetkellä on, että viimeisen 15 vuoden aikana niin työikäinen väestö on pudonnut noin 4 000 henkilöllä, eli yli 13%. Ja se on aika merkittävä muutos, jos mietitään niin kuin sitä aktiivikästä väestöä, johon voidaan hyödyntää työmarkkinoilla. Todellisuudessa työllisten määrä on kuitenkin vähentynyt hillitymmin, mutta silti noin 2 000 henkilöllä. Se on vähentynyt hillitymmin sen takia, että työllisyysaste on kohonnut, yhä suurempi osa työikäisestä väestöstä on työmarkkinoiden käytössä. Ja tämä on ympäri maata kompensoinut tätä demografista murrosta, mutta haasteena on, että työllisyysasteen kasvuhan ei voi loputtomiin kompensoida tätä, koska työllisyysasteella on rajansa, mihin se voi nousta pitkällä trendillä. Ja väitän, että tietyissä ikäluokissa varsinkin alueella lähestytään, tai ainakin vielä pari vuotta sitten lähestyttiin näitä rajoja. Nyt työttömyys on kasvanut, se on pikkusen muuttanut tilannetta. Ja tulevaisuudessa tämä on haaste, että tämmöistä vastaavaa voimakasta demografista murrosta ei todennäköisesti pystytä täysin torjumaan pelkästään sillä, että suurempi osa väestöstä on työmarkkinoiden käytössä, vaan ennemminkin vaihtoehtona on joko, että väestönkehitys vahvistuu, tai sitten alueen työllisten määrä, alueen taloudelliset toiminnot, tai sitten pendelöintialueelta tämä vähenevät. Ja vielä on tärkeää tunnistaa, että työikäisen väestön muutos tämä on myös eriytynyttä kuntatasolla, eli alueen kaupungit pärjäävät, tai näissä kehitys on ollut hillitympää prosentuaalisesti. Urjalassa etenkin väestönkehitys ja työikäisen väestön kehitys on paljon haastavampaa kuin muulla seudulla, osin kunnan sijainnin takia. Tämä on aika suoraan sijoittu siihen kunnan sijaintiin. Akola ja Valkeakoskella Tampereen läheisyys vahvistaa merkittävästi väestön kehitystä myös Pälkäneellä näin. Ja sitten samalla tämä väestörakenteen murros on tärkeää tunnistaa taustalla, kuten koko maassa, niin myös täällä Etelä-Pirkanmaalla, niin väestörakenteen muutos on ollut radikaali viimeisen 25 vuoden aikana. Vuonna 2000 61% alueen väestöstä oli työiässä tai 18-64-vuotiaita. Vuonna 2010 se oli vielä pikkusen verran 60%, mutta nyt se on enää 54% ja tulee todennäköisesti siitä vielä alaspäin. Eli yhä pienempi osa väestöstä on työiässä, jonka seurauksen huoltosuhteet heikkenevät ainakin demografisten huoltosuhteiden osalta. Ja sitten taas se käänteinen kehitys on täällä iäkkäässä väestössä. Vuonna 2000 niin alle 20% väestöstä oli eläkeiässä. Vuonna 2010 20% väestöstä oli eläkeiässä ja nyt se on melkein 30% tällä hetkellä. Ja kohoaa myös tulevaisuudessa. Eli tässä näkyy tämä demografisen murroksen taustalla oleva ikärakenteen aika raju murros. No minkä takia alueen väestö on kehittynyt näin, niin mennään siihen vielä hetken tarkemmin, katsotaan väestön kehityksen rakennetta. Minkä takia alueen väestö on vähentynyt? Ja nyt katsotaan koko väestöä, mennään hetken päästä vielä työikäisen väestöön. Mä oon kuvannut tässä kuvaajassa niin kutsuttuja väestön kehityksen osatekijöitä. Tämä voi olla pikkusen hankala hahmottaa, mutta tämä punainen viiva kuvaa vuosittaista väestönmuutosta koko alueella. Eli 2000-luvun alkupuolella väestö vielä kasvoi, mutta 10-luvulla se kääntyi vaihtelevaan laskuun. Siellä on yksittäisiä vuosia, milloin väestö on myös kasvanut. Ja nämä palkit kuvaa niitä tekijöitä, jotka muuttaa sitä väestöä, jotka selittää sen muutoksen. Näitä on kolme näitä tekijöitä, tai teknisesti 4, jos tuo väkiluvun korjaus mukaan, mutta me ei mennä siihen lainkaan tässä esityksessä. Niin väestö muuttaa myös 3 tekijää, niin kutsuttu luonnollinen väestön lisäys, mitä kuvaavat nämä vihreät palkit. Se on syntyneiden ja kuolleiden erotus. Ja tämä on isoin tekijä, joka vähentää alueen väestöä tällä hetkellä. Eli alueella kuoli noin 3000 henkilöä enemmän kuin syntyi tuon ajaksona 2010-2024 aikana. Ja me nähdään tästä kuvaajasta, jos mun varjo menee pois tieltä ja kännykkä nousee lattialta, niin nähdään, että tämä luonnollinen väestölisäys on heikentynyt ajaksona aikana. Tämä linkittyy siihen syntyvyyden laskuun, mutta myös väestön ikääntymiseen. Ja tällä hetkellä jo ennen muuttoliikettä niin alueen väestö vähenee vuosittain noin 350 henkilöllä. Eli jos väestö haluttaisiin, että se säilyisi ennallaan, niin tämä vaatii noin 300-350 henkilön muuttovoittoa jostain muualta, jotta päästään siihen nollatilanteeseen. Toinen tekijä on kuntien välinen nettomuutto, eli muuttaako alueella enemmän ihmisiä kuin alueelta muuttaa pois. Tämä oli aiemmin se vektori, mikä kasvatti aluetta 2000-luvun alussa, mutta nyt viime vuosina niin tämä on mennyt heikompaan suuntaan myös. Tämä on ihan kansallinen ilmiö, ja tämä linkittyy siihen suurten kaupunkiseutujen ja ydinkaupunkiseutujen kasvun voimistumiseen. No tässä on 2 negatiivista muuttujaa, niin sitten 3. muuttuja, eli nettomaahanmuutto, niin tämä on positiivinen tekijä, ja tämä on vahvistanut alueen väestönkehitystä ja kompensoi itse asiassa täysin noin kuntien välisessä muuttoliikkeessä kärsityt muuttotappiot. Ja etenkin viimeisenä 2 vuotena, mutta laajemmin koko 2000-luvun aikana, niin muuttovoitot ulkomailta ovat kasvaneet dramaattisesti seudulla. Näissä on merkityksellinen osa ukrainalaisia pakolaisia ja heidän kotikuntahakuja, mutta siellä on myös muuta kasvua, mitä me nähdään jo 2122
tapahtuneessa kasvussa. Ja tämä muuttaa ja tuo semmoista niin kuin mielenkiintoista vaihtelua niihin tulevaisuuden kuviin, eli mihin nämä violetit palkit lähtevät kehittymään. Toki tämä sininen palkit, eli tämä kuntien välinen muuttoliike, tähänkin voidaan vaikuttaa, ja tähän tulee vaikuttaa, ja palataan siihen tarkemmin, mutta täällä on ehkä semmoinen isoin kasvuvara, koska tämä kuntien välinen nettomuutto on aina kuitenkin nollasummapeli maan sisällä, aina kilpaillaan tiukkenevassa kilpailussa muiden alueiden välillä. Ja sitten tässä vielä kuntatasolla valitaan, että tuo Valkeakosken luku leikkaantuu pikkusen screenin takia, ei tämä vissiin tule yhtään alemmas, en usko vetää kovempaa. Mutta alueen sisällä on eroja. Maahanmuuton kasvu on itse asiassa erityisesti Valkeakosken maahanmuuton kasvua, myös Akaassa hillittyä ja Pälkäneessä hillittyä kasvua, mutta tuo Valkeakosken muutos on kaikista merkittävin. Se luku on siinä. Ja se toiseksi viimeisellä tämä on 1018. Mitä se sitten on? Ja nämä ovat väkilukuun suhteen 4,9 henkilöä muuttovoittoa 1000 asukasta kohden per vuosi. Joo. Mä voin vielä tuohon itse pistää selkeämmin ne esitykseen. No, tämä oli koko väestön näkökulma. Mutta sitten työikäinen väestö. Kuten sanoin, se työikäisen väestön muutos on ollut rajumpi seudulla. Ja työikäinen väestö väheni itsellä 4000 henkilöllä 2010-2024 aikana. Minkä takia työikäinen väestö väheni alueella? Syitä on itse asiassa 3. Kuntien välisessä nettomuutossa alueellisessa työikäisten ryhmässä vähän vajaa 2000 henkilöä muuttotappiota, eli alueelta muutti noin 2000 henkilöä työllistä henkilöä enemmän pois, kun alueelle muutti. Ja sitten alueella kuoli, tämä on itse asiassa yllättävän suuri luku, niin 1100 työikäistä henkilöä tuon ajanjakson aikana, mutta he ovat lähinnä henkilöitä, jotka olisivat joka tapauksessa siirtyneet eläkeikään, siis vaikka niin kuin yksilötason tragedia, niin tämän työikäisen väestön kehityksen kannalta niin tämän merkitys on vähäisempi kuin voisi luulla. Koska sitten tämä on isoin tekijä, mikä vähentää väestöä, on, että alueelta virtasi eläkeikään 2500 henkilöä enemmän kuin työikään virtasi nuoria. Eli tämä on se iso tekijä ja tämä demografisen rakennemuutoksen vaikutus. Eli eläkeikään siirtyy valtavasti suurempia kohortteja kuin työikään siirtyy. Ja tämä on ollut se päätekijä, joka on vähentänyt työikäistä väestöä. Ja sitten tämä kansainvälinen nettomuutto on ainoa tekijä, mikä on kompensoinut noita muita negatiivisia muutoksia, mutta ei ole riittänyt aiemmalla tasolla kompensoimaan täysin tätä muutosta, minkä takia tämä työikäinen väestö on vähentynyt. Mennään vielä pikkusen tarkemmin, otetaan vähän sellaista tulevaisuusorientaatiota, niin tämä syntyvyys vielä. Mä nopeasti sanon tästä, tämä ei ole pääasia tämän työvoiman saatavuuden näkökulmalta vielä lähiaikoina, mutta 30-luvulla ja 40-luvulla tämä alkaa vaikuttamaan. Ja tämä syntyvyyden romahdus, kuten ehkä niistä aikaisemmista kartoista pystyitte jo päättelemään, niin tämä vaikuttaa myös Etelä-Pirkanmaalla sangen voimakkaasti. Eli syntyneiden määrä putosi 10-luvun alussa, teillä syntyi vielä sellainen 500 henkilöä vuodessa, ja nyt se on pudonnut alle 300 henkilön per vuosi, eli syntyneiden määrä on pudonnut tosi voimakkaasti alueella. Tämän seurauksena niin on aika varma, tai voidaan aika varmasti sanoa, että syntyvyys haastaa työikäisen väestön kehitystä 2030-luvulla ja 2040-luvulla, koska työikään virtaa pienempiä ikäkohortteja koulujen kautta. Ja tämän seurauksena, niin jos ei tule jotain muuta kasvattavaa tekijää, joka vahvistaa työikäisen väestön kehitystä, niin syntyy paine tulevaisuuden supistumiselle. Ja vielä ehkä huomioon, että tämä muutos näkyy myös kaikissa kunnissa. Itse asiassa pikkusen eri tavalla Pälkäneellä tuo muutos on vähän hillitympi kuin muissa alueen kunnissa, mutta se on iso noissa muissa kunnissa. Sitten vielä muuttoliikkeestä tarkemmin muutama sana. Tämä oli tekijä maansisäisen muuttoliike ja alueen asema maansisäisessä muuttoliikkeessä, joka vähentää työikäistä väestöä, jos me katsotaan sitä kokonaislukua vain. Mutta on tärkeää tunnistaa, että tämä ei tarkoita sitä, etteikö Etelä-Pirkanmaa olisi vetovoimainen tai houkutteleva muuttojen kohde. Se vaan riippuu vähän ryhmästä, mitä tarkastellaan. Minkä takia alue kärsii muuttotappioita? Niin näkyy tässä kuviossa suhteellisen pelkistetysti, jos katsotaan ikäryhmiä, niin alue kärsii muuttotappioita sen takia, että alueelta muuttaa nuoria valtavasti pois. Alue kärsi 2010-2024 yli 4000 henkilöä muuttotappioita nuorten ryhmissä, joka on sangen suuri osuus, mutta aika odotettu, koska alueelta muutetaan paljon koulutuksen perässä, mutta myös työn perässä nuorten ryhmässä, ja sitten tämmöisistä niin sosiaalisista syistä, jotka on itsenäistymismuuttoja, tämmöisiä haluja vaihtaa esimerkiksi asuinpaikkaa tai sitten parisuhteen muodostukseen liittyviä muuttoja. Sen sijaan kaikissa muissa työikäisryhmissä itse asiassa alue saa muuttovoittoa maan sisältä, etenkin Tampereen seudulta, josta tulee tänne alueelle, etenkin Valkeakoskelle ja Akaalle, niin nuoria aikuisia esimerkiksi asumisen ratkaisuiden perässä.
Ja tässä mielessä tämä on tärkeää tunnistaa tämä kaksijakoisuus täällä. Mutta kuitenkin se netto on se, että nettovaikutus on negatiivinen tällä muuttoliikkeellä. Ja alue menettää paljon enemmän nuoria muuttoliikkeessä, kun saa vastapainoksi täällä 25-34-vuotiaiden ikäryhmässä. Ja tällä ehkä laskennallisesti paluumuuttajien määrä on paljon vähäisempi kuin niiden niin kuin lähtöjen määrä. Eli työikäisen väestön kehitys kärsii kyllä tästä. Ja vaikka nämä kuntatalouden näkökulmasta nämä nuoret ei välttämättä vaikuta houkuttelevimmalta ryhmältä, niin suurin osa näistä on opiskelijoita, jotka ovat tulevaisuudessa niitä osaajia ja suurempi tulosia henkilöitä. Maahanmuutossa niin kaikki ryhmät on plussalla, mutta aika paljon hillitymmin nämä akselit on tahallaan kytketty samankaltaisiksi, että se hahmottuu vähän skaala, niin maahanmuutto vahvistaa nuorempien työikäisten kehitystä, mutta ei pysty kompensoimaan tuota tappia, mikä tuolla tapahtuu. Jos katsotaan nopeasti vielä sitä rakennetta toiminnan mukainen, mitä nämä henkilöt tekee, missä ryhmissä alueella saa muuttavoittoa, no se ei ehkä ole yllätys, että te menevät opiskelijoita valtavat määrät. Ja tämä on se keskeinen haaste kaikilla tämmöisillä seutukaupunkien ympärille kytkeytyneillä seuduilla, että alueen koulutusmahdollisuudet ovat luonnollisesti rajallisemmat kuin suurissa kaupungeissa, jonka takia alueelle lähtee paljon nuoria. Ja tämä ei ole vielä ongelma, on hyvä, että nuoret kouluttautuvat. Haaste tulee siinä, että merkittävä osa heistä ei palaa, jonka seurauksena ne tappiot muuttuu pysyväksi ja vähentää alueen työvoiman tarjontaa ja heikentää sitä työikäisen väestön kehitystä. Ja tämä on ehkä keskeinen haaste, että miten tästä ryhmästä saataisiin mahdollisesti suurempi osa palaamaan alueelle sitten, kun olet valmistuneet. Sitten tuo työllisten ryhmä, niin näyttää itse aika pieni, että alue saa muuttovoittoa työllisistä, mutta aika vähän. Mutta tämä on kaksijakoinen, mä en sano, että tähän kuvioon näkyviin, mutta todellisuudessa alue menettää paljon nuoria työllisiä, eli juuri työmarkkinoille siirtyviä lähtee paljon alueelta pois, etenkin Tampereen seudulle, mutta myös Hämeenlinnan ja Helsingin seudun suuntaan. Ja sitten taas alue saa muuttovoittoa semmoisista vastavalmistuneista tai muutaman vuoden työelämässä olleista nuorista aikuisista, eli tämä on kaksijakoinen tämä muuttoliikkeen rakenne. Sitten tämä KV-muutto, niin mitä tekevät henkilöt, jotka muuttavat alueelle ulkomailta, niin isommat ryhmät ovat työlliset, jotka noin 500 henkilöä muuttovoittoa työllisistä maahanmuuttajista ja noin 500 henkilöä muuttovoittoa opiskelijoista. Eli siinä mielessä opiskelu- ja työperusteinen maahanmuutto on merkittävä. Mutta maaseudussa muuttoliikkeestä poiketa, niin siellä on myös työttömiä ja sitten näitä muita työvoiman ulkopuolisia henkilöitä kohtuullisesti, mutta ne on paljon pienemmät ryhmät kuitenkin kuin nuo työlliset ja opiskelijat. Tässä mielessä maahanmuuton rakenne on aika hyvä alueella, vaikka siellä onkin myös niitä henkilöitä, jotka jäävät työttömiksi. Maahanmuutosta ehkä vielä sellainen näkökulma, eli vaikka se maahanmuuton merkitys on kasvanut, niin on tärkeää tunnistaa se, että myös maahanmuuttajat muuttavat maan sisällä, ja he muuttavat itse asiassa maan sisällä useammin ja aktiivisemmin kuin muu väestö. Ja teidän seutu, niin tämä violetti palkki kuvaa ulkomailta tulevaa muuttovoittoa, ja tämä sininen palkki kuvaa vieraskielisten ryhmässä maan sisällä kärsittyä muuttotappiota. Ja tämä ei ole mitenkään pahin luku, mutta noin 33% alueelle ulkomailta muuttavista niin menetätte ne maan sisäisessä muuttoliikkeessä. Eli noin 2/3 maahanmuutosta laskennallisesti jää alueelle ja 1/3 lähtee pois niin kuin nettovaikutuksena. Toki ne on vähän monimutkaisemmat, kun oikeasti molempiin suuntiin tapahtuu muuttoa. Mutta on huomionarvoista, että maahanmuuttajat pysyvät alueella heikommin kuin ei-maahanmuuttajataustaiset ryhmät, mutta tämä on sama tilanne kaikilla seudulla, paitsi ehkä Helsingin seudulla. Mutta on tärkeää tunnistaa, että kun puhutaan maahanmuutosta, vaikka maahanmuuton tulevaisuuden kuvista, niin ei riitä pelkästään se, että alueella saadaan houkuteltua ulkomailta muuttajia. Heidän täytyy myös pystyä kotouttamaan alueelle, koska muuten tässä ryhmässä ollaan erityisen herkkiä muuttamaan maan sisällä. Ja tämä on ihan looginen syy, eli jos mietitään, että sanotaan vaikka Sri Langasta on muutettu Valkeakoskelle opiskelemaan, ja jos et sä löydä sitä harjoittelupaikkaa tai työpaikkaa, ja vaikka ei olisi niin kuin lain tuomaa painetta siihen, niin jos sä oot tehnyt jo muuton toiselta puolelta maailmaa, niin kuin vaikka Akalle tai Valkeakoskelle, niin ei se ole kauhean iso askel sen jälkeen muuttaa enää maan sisällä vaikka Helsinkiin. Kotimaisissa kieliryhmissä on vähän isompi se askel, koska monella on juuret esimerkiksi alueella. Ja vielä nykytilasta, ennen kuin mennään sinne tulevaisuuteen ja kohti niitä loppupäätöksiä, johtopäätöksiä, niin mä otan vielä muutaman näkökulman. Mä puhun nyt väestönkehityksestä pääasiassa, mutta on tärkeää myös hahmottaa, että sillä on myös merkitystä, mitä se työikäinen väestö tekee. Ja tämä on ehkä vähän, täällä on positiivisia ja negatiivisia muutoksia. Mä kuvaan tässä ensin työllisten ja opiskelijoiden osuutta työikäisistä, tämmöistä niin kuin aktiiviväestöä. Mä otin opiskelijat mukaan, koska jos opiskelijat on poissa, niin se vähän hämää työllisten niin kuin työllisyysastetta mun mielestä. Mutta työllisyysaste niin useimmissa ryhmissä, ja työllisten ja opiskelijoiden yhteenlaskettu osuus, useimmissa, etenkin iäkkäämmissä ryhmissä on kasvanut humisten. Ja erityisesti täällä kaikista iäkkäämmissä ryhmässä, tai työikäisten ryhmässä, plus 60 ryhmässä,
niin työllisten osuus on noussut todella voimakkaasti viimeisen 15 aikana ja ihan viimeisen 5 vuoden aikana. Eli iäkkäisryhmissä ollaan pidempään työelämässä, pysytään pidempään työelämässä ja tämä varhaisten eläköitymisten määrä on vähentynyt merkittävästi. Yhä suurempi osa iäkkäistä väestöstä pysyy kiinni työelämässä ja tämä vahvistaa alueen työvoiman tarjontaa luonnollisesti. Sitten taas näissä keski-ikäisten ryhmissä, niin täällä ollaan sellaisissa luvuissa, että nämä ei enää ihan hirveästi itse asiassa voi kohota, että merkittävästi yli 85% työllisten ja opiskelijoiden yhteenlaskettu osuus ei todennäköisesti voi kohota. Se voi ehkä lähennellä 90%, mutta ihan hirveätä kasvuvaraa teillä alueella ei enää ole täällä keski-ikäisten työllisten ryhmistä. Tavoitetaan vaarallista sanoa keski-ikäisiä ja määritellä 35-vuotiaista eteenpäin. Mutta vaan itsekin siellä pian, niin sitten se siirtyy todennäköisesti. Mutta samaan aikaan niin työllisyys, täällä on yksi haaste on täällä nuorissa aikuisissa, eli 25-29-vuotiaissa. Niin toisin kuin näissä useimmissa muissa ryhmissä, niin täällä nähdään negatiivista trendiä. Eli nuorten aikuisten ryhmässä työllisten ja opiskelijoiden osuus on laskenut aika merkittävästi itse asiassa tämän ajanjakson aikana, kun muissa ryhmissä on tapahtunut positiivista kehitystä. Ja voisin vielä ehkä nostaa pikkusen esille. Eli jos katsotaan työttömyysastetta, niin sama juttu, että täällä iäkkäämmissä työikäisten ryhmissä, niin jo viime 23-19 välillä on tapahtunut kasvua. Se liittyy nyt tähän meidän suhdannetilanteeseen. Todennäköisesti tänä vuonna se on vielä pikkusen suurempi. Mutta se pitkän aikavälin trendi on laskeva eli positiivinen. Eli työttömyysaste on vähentynyt pitkällä aikavälillä. Mutta tämän nuorempien ryhmässä ja nuorempien aikuisten ryhmässä niin tilannekuva on aika erilainen. Eli varsinkin tämä 25-29-vuotiaat. Niin tämä on aika huolestuttava kehitys, mitä täällä on tapahtunut. Eli työttömyysaste on sangen nopeasti kohonnut tuolla nuorten aikuisten ryhmässä. Ja myös tuolla muissa nuorten ryhmissä. Eli toi on ehkä sellainen yksi huomionarvoinen väestöryhmä, joka ehkä voisi sanoa tällainen, että se eivät ihan täysin ole hyödynnettyjä vielä työmarkkinoiden näkökulmasta. Tai että siellä on tiettyjä haasteita. Ja sitten jos katsotaan henkilöt, jotka eivät ole opiskelijoita, työllisiä, työttömiä tai eläkkeellä, eli henkilöt, jotka on itse asiassa vähän kohdallinen syrjäytyneisyysriskissä, niin sama juttu, niin täällä nuorten ryhmissä on vähän tämmöistä heikompi kehitystä tapahtunut. Eli suurempi osa nuorista on jostain syystä tai toisesta kokonaan työvoima ja työvoimapalveluiden ulkopuolella. Ja sitten vielä viimeisenä nostona, nämä on pieniä lukuja vielä, mutta eläkkeellä olevien nuorten osuus on myös kasvussa alueella, niin kuin se on koko maassa. Itse asiassa nuo luvut on hillitympiä kuin maassa keskimäärin. Eli samaan aikaan, kun iäkkäämmissä ryhmissä tuo eläkkeellä olevien osuus on laskenut todella voimakkaasti, niin nuoremmissa ryhmissä, vaikka on vielä pieniä lukuja, niin on huolestuttavampaa kehitystä. Eli täällä yhä suurempi osa nuorista on työkyvyttömyyseläkkeellä, pääsääntöisesti mielenterveyssyistä. Ja haaste on se, että tutkimusten mukaan niin ne on aika pitkiä. Että jos täällä joudutaan työkyvyttömyyseläkkeellä mielenterveyssyistä, niin se on semmoinen 15-20 vuotta, kun siellä keskimäärin ollaan. Eli se on tosi pitkä aika. Ja jos nämä luvut kohoaa nämä nuorten aikuisten ryhmissä, että työssäjaksaminen heikentyy, työkyky heikentyy täällä, niin se syö tulevaisuudessa itse asiassa aika paljon alueen resursseja ja myös työvoiman tarjontaa. No niin, aika on mennyt aika paljon, joten mä otin täällä tiettyjä nostoja tästä toteutuneesta kehityksestä. En mennä näitä yksityiskohtaisesti. Nämä on enemmän tarkoitettu, jos te haluatte lukea näitä jälkikäteen. Mutta ehkä semmoisen keskeisen huomiona, että alueen taustalla on valtava demografinen murros niin koko maassa. Ja etenkin tämä väestön ikääntyminen sekä lisää tarvetta tiettyjen alueiden työvoimalle, että haastaa työvoiman tarjonnan kehitystä. Mutta toisaalta on mielestäni tärkeää tunnistaa, että vaikka nuo luvut tyhjössä näyttää haastavilta, niin itse asiassa Etelä-Pirkanmaa on paremmassa asemassa kuin keskimääräinen seutu aika reilustikin. Teillä on paremmat lähtökohdat tulevaisuuteen kuin useimmilla seuduilla, koska keskimääräisellä seudulla tuo tilannekuva on huomattavasti lohduttomampi, jopa siinä määrin, että on hankala lähteä pohtimaan niitä tulevaisuuden ratkaisuja, kun ei oikein löydy tarpeeksi vahvaa ratkaisua. Teidän seudun tilanne ei ole näin tällainen, eli alueen tilannekuva, lähtötilanne tulevaisuuteen siinä on haasteita ja siinä on haastavaa kehitystä ollut taustalla ja tiettyjä huolestuttavia piirteitä esimerkiksi nuorten aikuisten työssäjaksamisessa, mutta teillä on silti tilanne, jossa pystytään lähteä suunnittelemaan tulevaisuutta, jossa alueen kehitys vahvistuu ja jos pystytään aika maltillisenkin toimilla vahvistamaan alueen kehitystä. Ja meidän katsoa sitä alueen tulevaa kehitystä sitten väestön kehityksen näkökulmasta. Eli millaista tulevaisuutta kohti ollaan kulkemassa. Mä hyppään nyt pikkusen tähän, että vielä kansallisesta näkökulmasta. Tässä on muutama väestöennuste. Mä käytän tässä nyt Tilastokeskuksen uusin väestöennustetta, sitten mun tekemään paria väestöennustetta. Näiden isommat erot on maahanmuuton tasossa.
Tilastokeskuksen väestöennuste olettaa kaikista suurinta maahanmuuton tasoa, ja Tilastokeskuksen ennuste olettaa, että maahanmuuttajat myös pysyvät alueella vastaavasti kuin kotimaiset ryhmät, eli tämä on kaikista positiivisen tulevaisuuden kuva. Eli sitten muut kuvaa vähän tämmöistä niin vaihtelevaa tasoista maahanmuuttoa laskevassa määrin, että miten se väestö kehittyy, jos maahanmuuttotaso laskee. No, kansallinen ennusteen tuottama aluekuva on ihan samalla tavalla eriytynyt kuin se toteutunut kehitys, pitkälti sen takia, että maahanmuutto kohdistuu vahvasti suurempiin kaupunkeihin ja toisaalta kuolleiden enemmyys painaa väestön kehitystä negatiiviselle puolelle suurimmassa osassa maata. Ja samalla tavalla työikäisen väestöryhmissä niin eläköitymiset ja nämä syntyvyyden laskun tuottamat pienet ikoluokat haastavat tätä kehitystä suurten kaupunkien ulkopuolella. Jos mennään Etelä-Pirkanmaalle suoraan. Mä olen kuvannut tässä Etelä-Pirkanmaan ennakoitua väestönkehitystä nyt itse asiassa 5 eri skenaariossa. Ja huomioikaa, että akseli ei ala 0, vaan se alkaa 40 000, eli tämä on katkaistu akseli, nuo erot näkyy paremmin. Mikä tässä nähdään on, että no kaikissa tulevaisuuden kuvissa niin väestö vähenee, ainakin niin kuin, jollei tapahdu suurempia muutoksia väestönkehityksen logiikassa. Eli käytännössä nämä ennusteet projisoivat tuota aiemman kehityksen logiikkaa. Tulevaisuuteen me ei olla oletettu, että alueen kehitys vahvistuisi tai heikentyisi niin kuin ulkoisten tekijöiden vaikutuksista. Ja ero näissä skenaarioissa on maahanmuuton taso, eli suurimmillaan tässä Tilastokeskuksen väestöennusteessa maahanmuutto jatkuisi näiden ennätysvuosien tasolla ennusteeksi loppuun asti, ja sitten näissä muissa sen maahanmuuton taso on hieman aina laskettu. Vähäisimmässä skenaariossa niin maahanmuuton taso jää sille 10-luvun keskitasolle, mikä oli hyvin vähäinen jo. Ja lopputulos on se, että maahanmuuton tasosta riippuen näissä skenaarioissa pois lukien Tilastokeskus, niin väestö vähenee 2-3 500 henkilöllä. Tilastokeskuksen ennusteessa se kehitys on hillitympää, mutta tämä kehitys vaatisi sen, että tämä ennätystason maahanmuutto pystytään ylläpitämään myös tulevaisuudessa, ja sitten, että se kyky pitää kiinni niistä olisi yhtä vahva kuin kotimaiskieliryhmissä, missä tällä hetkellä se ei ole, kun 1/3 jo muuttaa pois. Mutta ehkä se kiinnostavampi on se työikäinen väestö. Ja täällä on itse asiassa ehkä positiivinen uutinen on se, että työikäisen väestön ennuste ei ole niin negatiivinen kuin se oli 2010-luvun toteumassa. Sen takia, että eläkkeelle ei enää siirry niin isoja kohortteja kuin 10-luvulla. Mutta siitä huolimatta niin kaikissa näissä hillitymän maahanmuuton skenaarioissa niin työikäinen väestö tulee vähenemään myös tulevaisuudesta. Maahanmuuton tasosta riippuen puhutaan noin 1,300–2,300 henkilöstä. Eli alueen se työikäinen väestö uhkaa jatkaa laskuaan, vaikka se maahanmuuton taso kohoaisi aika korkealle tasolle. Mutta sitten ehkä kolikon kääntöpuolella on, että toi Tilastokeskuksen väestöennusteen mukainen kehitys, jossa maahanmuutto jatkuu ihan näiden ennätysvuosien tasolla, niin siinä työikäinen väestö kehittyy tällainen sinnittelevästi, eli se laskee hieman, mutta aika merkityksen määrä, mutta ei tapahdu myöskään kasvua. Mutta tämän saavuttaminen vaatisi jo, eli maahanmuutto ei mikään luonnonilmiö, mikä etenee niin kuin itsenäisesti, vaan se, että alue saa vastaavaa muuttovoittoa ulkomailta, kun se on saanut viimeisen 2 vuoden aikana, niin sehän vaatii itse asiassa aika aktiivisia toimia alueen koulutustoiminnasta, alueen työelämästä, ja sitten, että he pysyvät paremmin alueella kuin tällä hetkellä myös, joka vaatii jälleen kykyä hyödyntää heitä työelämässä, joka linkittyy sitten aika monimutkaisiin kysymyksiin, esimerkiksi kielitaitovaatimuksista, tämmöisistä kysymyksistä. Mutta joka tapauksessa niin maahanmuutolla on valtava vaikutus siihen, että mihin tämä työikäisen väestön kehitys asettuu, ja jos näissä nyt on varjoituvaa maahanmuuttoa, että jos samaan aikaan myös panostetaan maan sisäisen vetovoiman pitovoiman kasvattamiseen, niin on mahdollista nähdä tulevaisuuden kuva, jossa alueen työikäinen väestö alkaa kasvamaan hillitysti. Toki voi olla, että joku niin voidaan keksiä myös perusteellisesti kasvaisi vahvemminkin. Mutta toisaalta aina on tärkeää muistaa, että että nykytilankin säilyttäminen vaatii aktiivisia toimia, koska ettehän ole nykytilaan päässyt tekemättä mitään. Nykytila on tullut sen tuotoksena, mitä nyt jo on tehty alueella ja mitä tapahtuu kansallisesti. Eli myös näiden tulevaisuuden kuvien ylläpitäminen vaatii ensinnäkin, että maahanmuuton taso säilyy kohtuullisen korkeana, ja että alueen vetovoima, pitovoima niin kuin maan sisällä säilyy kohtuullisen hyvänä. Eli vaatii aktiivisia toimia myös. Ja on tärkeää tunnistaa, että tämä muu demografinen muutos täällä taustalla, eli mitä jo aluksi sanoin, sote-sektorin työvoimatarve tulee kasvamaan hyvin voimakkaasti, perustan sitä käytännössä tällä, eli skenaariosta riippumatta, niin yli 84-vuotiaiden määrä kasvaa todella voimakkaasti. Etelä-Pirkanmaan alueella noin 1500 henkilöllä, se on melkein niin kuin kaksinkertaistuva määrä yli 84-vuotiaiden määrää. Ja tässä ikäryhmässä, vaikka ihmisten perusterveydentila ja elinajanodot on kasvanut, niin itse asiassa terveiden elinvuosien määrä ei ole kasvanut. Ja tässä ikäryhmässä tarvitaan voimakkaasti kasvavassa määrin sote-palveluita, etenkin
ja myös semmoisia aika kalliita pitkäaikaisia palveluja, mitkä on hyvin työvoimaintensiivisiä. Ja tämä on hyvä muistaa taustalla, että tätä kehitystä ei pystytä enää taittamaan. Tämä tulee realisoitumaan joka tapauksessa. Kysymys siitä, että miten esimerkiksi nämä palvelut toteutetaan, riippuu vahvasti siitä, että kuinka paljon alueella on osaavaa työvoimaa ja kuinka suuri osa siitä muusta työvoimasta niin kuin siirretään kyseisen alan palveluihin. Sitten toinen huomio tuosta rakenteesta, mikä on ehkä selvä, että kun se työikäisen väestön kehitys on vahvasti linkittynyt tuohon maahanmuuttoon, niin kaikki työikäisen väestön tai työikäisessä väestössä niin vieraskielisten työikäisten määrä alueella kasvaa. Tässä on olettu toi keskivahva noista skenaarioista, eli ei se vahvin eikä toiseksi vahvin, vaan keskimmäinen, niin työikäisen väestön kasvu nojaa täysin vieraskielisen väestöön, sillä kotimaisissa kieliryhmissä tämä työikäisen väestön kehitys on hyvinkin negatiivista. Ja voi kuvitella, että jos maahanmuutto tosiaan menisi leikisti nollaan, mikä on aika epätodennäköinen skenaario, niin sitten tuo työikäinen väestö vähennys sangen voimakkaasti alueella. Eli se maahanmuuton merkitys on oikeasti valtava tuossa. Sitten vielä kuntatason näkökulmaa, niin kuntatasolla väestönmuutoksessa on luonnollisesti eroja. Akalla on itse asiassa hillityin muutos prosentuaalisesti, mutta sitten jos katsotaan työikäistä väestöä, niin siellä on vähän enemmän hajontaa tuossa väestön kehityksessä, mutta että alue kehittyy siinä mielessä polarisoidusti, että väestö uhkaa vähentyä kaikissa alueen kunnissa ja myös työikäinen väestö, mutta se voimakkuus vähän vaihtelee. Jatketaan vielä kohti loppua, eli tämä demografinen muutos, tässä on ehkä positiivinen uutinen on se, että ei nähdä mitään valtavaa negatiivista murrosta alueella, jos joku ei mene todella pahasti pieleen, mutta sitten se negatiivinen uutinen on, että se kehitys on yhä mollivoittoista ja uhkaa jäädä negatiiviseksi. Ja sitten tämä eläköitymispaine, tämä on itse asiassa samaa kuvaa kuin aiemmin, niin vielä kunnittain. Niin tämä on tärkeää muistaa, että täällä on valtava paine eläköityvien osuus on valtava kaikilla toimialoilla ja vaihtelee vähän alueittain, mutta tietyllä alueella täytyy esimerkiksi vaikka sote-sektorilla niin melkein puolet työvoimasta pystyä korvaamaan tänä jakson aikana tuolla väestön kehityksellä. Ja tämä on se ehkä se isoin haaste, että periaatteessa tuo väestön kehityksen tahti ei ole erityisen haastava kansallisessa kontekstissa, mutta se kyllä tuottaa riskin siihen, että alueen työllisten määrä laskee, alueella tarjolla oleva työvoiman määrä laskee, ja sitten ehkä kysymys onkin siinä, että pärjääkö Etelä-Pirkanmaa tilanteessa, jossa alueella maltillisesti, mutta kuitenkin merkityksellisesti työllisten määrä vähenee ja aluetalouden toiminnat vähenevät, ja sen seuraavaksi myös aluetalouden tila heikentyy. Ja äijänne. What? Nyt ajattelin, että mihin päin me ollaan Siinä on käynyt jonkinlainen äijänne. Ei semmoista kuntaa edes ole. Se Siinä on käynyt autokorreksi mun päässäni jotenkin. Mä tein eilen illalla viimeisiä muokkauksia, niin siinä kohtaa on vissiin vähän jonkinlainen aivot tiltaansa vähän. Sitten ihan viimeinen dia ennen kuin mä alan lopettelemaan. Nyt on mennyt 45 minuuttia nimittäin aikaa. Niin ehkä se viimeinen kysymys on, että mä oon puhunut nyt demografisesta muutoksesta tai pohdintaa siitä, että niin kuin, miten alueen työvoimatarjonta kehittyy, että työikäisen väestön kehityksen tarjonta kehittyy. No sitten ehkä se kysymys, mikä herää, että riittäisikö puhtaasti vaan se, että alueen työllisyysaste nousee, yhä suurempi osa työikäisestä väestöstä on työmarkkinoiden käytettävissä. Ja se vastaus on, että se riippuu siitä, miten se työikäinen väestö kehittyy. Eli mä oon kuvannut tässä, että mikä työllisyysasteen täytyisi olla alueella, koko alueella, jotta työllinen väestö ei vähenisi tämän ennustejakson aikana. Ja nämä luvut ei ole aivan mahdottomia, mutta on ne varsinkin tällä matalimmalla maahanmuuton olettamalla, puhutaan aika merkittävästä kasvusta, mitä tuossa työllisyysasteessa täytyisi tapahtua, jotta se työllinen työvoima säilyisi ennallaan. Eli alueella pitäisi olla noin 82-83% niin työllisyysaste, jotta työllisten määrä ei vähenisi. Periaatteessa ne on ihan mahdollisia lukuja. Se haastan siinä, että merkittävä osa, tai niin se haastan siinä kohtaannossa, että se haastaa sitä, että jos osaaminen ei vastaa tarvittua, niin se ei mahdollista työllisyysasteen kasvua. Mutta sitten taas jo tässä tilastokeskuksen ennusteessa, missä työikäinen väestö kehittyy aika hillitysti korkeamman maahanmuuton ja kovemman pitovoiman takia, niin ei enää puhuta merkittävistä vaatimuksista tuolla työllisyysasteessa. Eli toisin sanotusti pelkkä työllisyysasteen nousu voi kompensoida osan tästä demografisesta supistumisesta, mutta tuskin pystyy täysin kompensoimaan sitä. Ja mikä on aika varmaa, että ainakaan työllisen väestön kasvuun se ei riitä. Eli on epätodennäköistä kuvitella vuotta 40, jossa ilman niin vahvistuvaa työikäisen väestön kehitystä teillä työllisten määrä kasvaisi. Ja tämä on sitten oma kysymys taas alueelle, että onko se ok tulevaisuuden kuva, että pitkällä aikavälillä työllisten määrä vähenee tai säilyy ennallaan, eikä ole mahdollisuutta kasvuun. Ja
Mutta toisaalta taas näkökulmana, että tämä ei ole haastavasta kehityksestä missään määrin maata. Mä olen laskenut näitä myös ihan kaikilla kunnilla, niin Suomessa on kuntia, missä työllisyysasteen täytyisi olla yli 100%, jotta se työllinen väestö säilyisi ennallaan, mikä on siis käytännössä, ei edes käytännössä, vaan ihan niin kuin teoreettisestikin mahdotonta. Tässä on vielä sitten kunnittain tuossa samaa, siinä on vähän hajontaa kunnasta riippuen. Ja ihan viimeinen näkökulma, mä puhun nyt paljon koko alueesta, niin on tärkeää myös muistaa, mitä täällä muulla alueella tapahtuu. Ja mitä puhuin jo aluksi, niin te olette siinä mielessä mahtavassa asemassa, että te olette kahden Suomen nopeiten kasvavan kaupunkiseudun välissä käytännössä. Ja Tampereen seudulla työikäinen väestö tulee kasvamaan tulevaisuudessa lähes varmasti. Ja Helsingin seudulla sama juttu, kasvu tapahtuu hyvin voimakkaasti. Ja tämä voi myös osin vastata, että jos alueelle syntyy pulaa työvoimasta, on tärkeää muistaa, että tietenkin Tampereen seudulla voidaan pendelöidä myös tähän suuntaan, vaikka yleensä suuntaan perinteisesti mennyt toisinpäin. Mutta se haaste on jälleen siinä, eli missä kieliryhmissä, mistä tämä muutos johtuu? Tämä kasvu johtuu täysin maahanmuutosta molemmilla seuduilla, etenkin Helsingin seudulla, mutta myös Tampereen seudulla. Jos otetaan kotimaisia kieliryhmiä, työikäisten kehitystä kotimaisissa kieliryhmissä, niin itse asiassa tilannekuva näyttää hyvin erilaiset koko kasvukäytävän alueella. Tampereen seudulla kotimaisiin kieliryhmiin kuuluvien työikäisten määrä kasvaa aneemisesti, tuskin niin, että riittäisi yksin vastaavan työmarkkinoiden tarpeisiin. Ja itse asiassa Helsingin seudulla kotimaisiin kieliryhmiin kuuluvien työikäisten määrä vähenee. Eli kaikki kasvu käytännössä kasvukäytännön alueella nojaa siihen maahanmuuttoon. Ja tämä on mun mielestä siinä mielessä tärkeä näkökulma, että alueen yrityksillä täytyy olla kykyä kansainvälistyä ja kykyä toimia kansainvälisen työvoiman kanssa, vaikka ei yritetä suoraan houkutella sitä työvoimaa ulkoa, koska myös koko Etelä-Suomen työvoima muuttuu tai vieraskielisten osuus kasvaa siellä. Ja myös tämän seurauksena väestön osuus, ketkä ei esimerkiksi puhu täydellistä suomen kieltä tai, tai edes välttämättä sujuvaa suomen kieltä, niin heidän osuus työvoimasta kasvaa koko alueella. Ja tämä heijastuu myös siihen, että miten alueella voidaan mahdollisesti pendelöidä tulevaisuudessa. Eli jos yrityksellä ei ole kykyä hyödyntää kansainvälistä työvoimaa, niin se haastaa myös työvoiman saantia koko laajemmaltakin alueelta. Joo, mä oon nyt puhunut paljon. Muutamia, enkä nyt tämä on jälleen kirjoitettu sellainen, jos haluat tutustua näihin tarkemmin jälkikäteen, mutta muutamia johtopäätöksiä tulkintoja. Te olette kulkemassa kohti tulevaisuutta, jossa työvoima uhkaa vähentyä kohtuullisesti. Ei puhuta valtavasta murroksesta, ja te olette siinä mielessä paremmassa asemassa kuin suurin osa maasta, että muutos on vielä hillitty, mutta se eläköitymispaine on etenkin osalla aloista hyvin suuri, ja se tuottaa riskin siihen, että vaikka se työllisten määrä työvoiman määrä ei vähenisi voimakkaasti, niin yksittäisillä aloilla saattaa syntyä merkittäviä riskejä työvoimapulaan. Ja on huomioon ollut, että tuo sote-sektorin palvelutarpeen kasvu on merkittävä, ja se varmasti tulee sitomaan aiempaa suuremman osan työvoimasta sille sektorille. Kysymys on, että mitä muille sektoreille jää ja niille riittävästi osaavaa työvoimaa. Ja ehkä se kysymys onkin, että pärjäävätkö teidän alueen kunnat, teidän kuntien elinvoiman kehitys ja teidän alueen yritykset, jos työvoiman tarjonta laskee maltillisesti, mutta tasaisesti tästä tulevaisuuteen. Ja vaikka me jatkettaisiin näitä lukuja vuoteen 15 asti, ne ei muutu paremmiksi siellä. Eli ilman vahvistuvaa väestön kehitystä, niin semmoinen maltillinen, mutta negatiivinen kehitys on se tulevaisuuden kuva. Sitten toinen huomio on nuoret aikuiset. Tämä on heijastaa ehkä enemmän tuohon menneeseen. Mä en voi vielä sanoa mitään tulevasta nuorten jaksamisesta, paitsi ehkä oman itseni jaksamisesta, mutta nuorten aikuisten ja nuorten ryhmässä on aika huolestuttavia piirteitä työkykyyn ja työssä jaksamiseen liittyen. Siellä eläköityvien niin työkyvyttömien henkilöiden osuus on kohonnut, työttömien osuus kohonnut, ja semmoisten henkilöiden, jotka oikeasti kuuluisi sinne työkyvyttömyyseläkkeelle, mutta ovat työttömien henkilön osuus on kohonnut. Tämä on huolestuttava piirre. Tämä vaatii hallintaa. Jos tähän ei niin aktiivisesti keskitytä, niin tämä voi korostaa merkittävästi sekä työvoimatarjonnan haasteita, mutta laajemmin tietenkin sosiaalisia haasteita, mikä näkyy kunnalla kustannuksena ja yksilötasolla näkyy niin aika huonona lopputuloksena. Ja kolmas huomio on, että tämän syntyvyyden laskun takia niin on turha odottaa, että sieltä tulisi kasvattavaa niin voimaa teidän työikäiseen tai väestön ylipäätänsä. Kaikki kasvu, mitä alueella halutaan, tai kaikki vahvistukehitys, sen täytyy tulla ulkopuolelta seuraavan 20 vuoden aikana vähintään. Tuleva syntyvyys voi muuttaa tilannetta, mutta epäilen, että muuttaa. Mutta vaihtoehdot on, että joko ulkomailta tulevaa kasvua tulee lisää, tai sitten maan sisällä tulevaa kasvua tulee lisää. Maan sisäisessä muuttoliikkeessä kuitenkin haaste on se, että se on nollasummapeli ja kaikki alueet kilpailee keskenään samasta puolesta, mutta ja se ei voi olla loputon kasvuvara. Maahanmuutto on siinä mielessä ehkä kiinnostavampi, koska se voi tarjota täsmäosaamista ja voi tarjota niin kuin kasvua, mikä tulee maan ulkopuolelta. Neljäs huomio ehkä on, että usein puhutaan huippuosaajien tarpeesta, mutta itse asiassa jos katsotaan noita eläköitymisen nimenomaan tavallisia osaajia, lainausmerkeissä tarvitaan niin kuin hirveä määrä tulevaisuudessa. Ja tällä on itse asiassa
usein me ei julkisessa keskustelussa muistaa, että kuinka paljon monella esimerkiksi matalasti palkatulla alalla, kuinka suuri merkitys niillä on koko maan ja alueen toimintakyvyn näkökulmasta. Ja näillä alueilla myös on merkittävää työvoimatarvetta, ja itse asiassa kansainvälisen työvoiman houkuttelu just näillä alueilla voi olla kaikista mielenkiintoisinta järkevintä. Maantieteellisyysliike niin on tärkeää muistaa, että olen puhunut kansainvälistymisestä, niin silloin tietenkin merkitystä alueen kehityksen kannalta. Ja sitten tuo pitovoiman vieraskäsitysryhmässä on myös tärkeää, että ei pelkkää se riitä, että houkutellaan ulkomailta vaikka opiskelijoita. Iso kysymys on, että löytävätkö he työpaikkoja, löytävätkö kesätyöpaikkoja, harjoittelupaikkoja alueelta. Jos eivät, niin eivät he jää alueelle ja se hyöty valuu pois. Ja tämä on aika kohtalainen kysymys monella alueella ihan lähivuosina, kun vaikka KV-opiskelijoiden määrä on kasvanut. Ylipäänsä alueellinen koulutustoiminta niin se on avainasemassa sen osaavan työvoiman saatavuuden näkökulmasta. Se syöttää suoraan osaavaa työvoimaa työmarkkinoille, josta aika iso osa ei muuta pois, jos on mahdollisuus jäädä alueelle. Tuo nuorten ikäryhmän väheneminen on kuitenkin haaste. Se voi haastaa tiettyjä koulutustoimintoja Etelä-Pirkanmaallakin. En nyt sano, että se siis välttämättä johtaa siihen, että jotain toimintaa päättyy, mutta se voi haastaa niitä toimintojen jatkuvuutta. Meillä on riski etenkin toisella asteella, jossa nyt jo kaikki koulutuspaikat eivät täyty. Jos nuorten määrä putoaa 20%, niin kuinka kannattava näiden ylläpitäminen on ihan kansallisesti, mutta toisaalta taas ne on alueellisesti erittäin tärkeitä. Jälleen ne KV-henkilöt voi paikata tätä kehitystä, mutta jälleen täytyy huomioida myös se, mitä tapahtuu sen koulutuksen jälkeen. Ja sitten oli vielä tuo kehitys Tampere-Helsingin seutu. Väestö kasvaa voimakkaasti, mutta se kasvu perustuu maahanmuuttoon. Ja tämä korostaa myös sitä, että vaikka nojattaisiin myös osaajia, jotka tulee Helsingin Tampereen seudulta, niin tässäkin täytyy pystyä paremmin houkuttelemaan ja tunnistamaan myös sitä kansainvälistymisen vaikutusta. Ja ihan viimeisenä huomiona. Kuten mä sanoin ehkä parin kertaa, mutta useimmista seuduista poiketen tilanne on parempi kuin useimmilla seuduilla. Se ei muuta sitä, että siinä on haasteita, mutta se on parempi kuin useimmilla seuduilla. Ja tämä ei tarkoita sitä, että ei tarvitse tehdä mitään. Se on ehkä huono vaihtoehto, minkä voi tehdä. Mutta mä sanoisin, että teillä on tosi hyvät lähtökohdat vaikuttaa ja vahvistaa siihen omaan kehitykseen, koska teillä aika maltillisikin toimilla pystytään saamaan merkityksellisiä vaikutuksia, mikä kääntää kehitystä ja poistaa semmoisia uhkakuvia. Suurin osa Suomen seuduista ei ole näin onnellisessa tilanteessa, vaan on enemmänkin tilanteessa, jossa melkein mistä tahansa toimista huolimatta tulevaisuuden kuva on haastava. Teillä on tiettyjä haasteita tulevaisuuden kuvissa, mutta teillä on myös potentiaalia ja lähtötilanne on sellainen, että pystytte vielä vaikuttamaan tähän tulevaisuuden kehitykseen. Mutta se vaatii aktiivisia toimia, aktiivisia tekoja ja mielellään jo nytten, eikä silloin tulevaisuudessa. Ja niin kuin tästä ehkä lähtökohdasta kannustankin lähteä miettimään näitä niin kuin työpäivävaiheen osioita. Eli minkälaisilla toimilla pystyttäisiin vaikuttamaan siihen, että alue kehittyy vahvemmin, kun tässä on ennakoitu ja niitä tiettyjä riskejä pystyttäisiin torjumaan, koska teillä on niin kuin kapasiteettia tehdä näitä toimia ja vaikuttaa siihen teidän tulevaisuuteen. Ette ole ajopuu, vaan aktiivinen toimija tulevaisuudessakin. Kiitos. Meillä on 3 minuuttia aikaa siitä suunnitellusta 15 minuutista kysymyksille. Kiitos Rasmus. Tämä oli todella mielenkiintoista. Minulla ainakin todella monia ajatuksia heräsi. Toivottavasti teilläkin tätä tavoittelimme, koska tiesimme, että Rasmus on tiukka asiantuntija, osaa erittäin selvästi ja mielenkiintoisesti esittää